Janne Niska on mahdollistanut korkeiden olosuhteiden työtehtäviä jo vuodesta 1996. Me tarjoamme Pohjoismaiden johtavinta henkilönostopalvelua, jonka avulla nostotyöt ovat turvallisia, helppoja ja kustannustehokkaita. Ainutlaatuinen palvelukonseptimme takaa, että meiltä saa sekä pieniin tehtäviin että suuriin projekteihin juuri sopivan nostolava-auton. Meitä ohjaa yksinkertainen ajatus: työstä ja sen tekijästä huolehtiminen. Meille nostotöiden turvallisuus on ehdoton asia. Siksi kehitymme jatkuvasti ja käytämme alan moderneinta kalustoa. Asiakkaallamme voi olla täysi luotto siihen, että meiltä saa aina henkilökohtaista opastusta. Janne Niska, korkean paikan kumppani.